Minä olen Miro Vauhkonen ja tulen Vantaalta. Joonas Espo. Ahosen Jonna ja Tikka Koske yhtenäiskoulusta Jyväskylästä. Ruut Berry ja Helsingistä. Mä oon Rebekka ja mä tuun Tampereelta. Laura Loikas ja mä tuun Espoosta. Kytä ja Loimaa. Sauli-Matti Kilveskari Nokian Viljan koulusta. No, mä oon Sofia Bernuli ja mä oon kotosi Salosta. Mä oon Järvenpäästä ja mun nimi on Noon Armala. Sanni Taipale ja Padasyöltä. Anna ja Lappeenrannasta. Heidi Juutinen, mä oon Oulusta. Minä Kause ja Porista. Kaarinasta. Mä oon Lotta Peltola. Ja mä oon Meija Hännikäinen. Veikka Katainen Seinäjoelta. Venla Vornanen Seinäjoelta myös.